moottoripyörästä. Joo, eli. Tässä on tyyppi moottoripyörä. Eli se lähtee sitten vetämään noita tolppia sen moottoripyörän. Joo. Okei, näytä minkälainen näet, niin sitä lähtee. Okei. Vedäntykää katsoa siellä. Joo, tästä tulee aika monen pieruääni. No ei. Ei tuu hirveä. Okei. Muistakaa laittaa päälle. Tuossa lähtee. Okei, ja se lähtee nyt. Go, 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 go! Kakkosvaihteella. Kakkosvaihteella, nyt! Ei! Stop, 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 stop! Tai sitten aika hardia. Go, go, go! Go, go! Go, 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 go! Tossa menee. Let's do this! Ja nyt vedä sitä ihmeen kakkarinkia tossa aika Okei, hyvä otan tila. noin. Okei. Mä melkein rikkoon Okei. noin. Nyt. Okei, takas täällä. Nyt sitten aletaan lähteä vetää sitä rinkiä tossa. Joo, ja äskeisellä pari minuuttia sitten niin mulla tuli tikkuvalle. Jos mä teen näin, niin älkää välittäkö. Okei. Vitsi. Okei, me tuon ihan kohta sitten kun sä on päällä. Okei, takas täällä. Nyt se sitten sai päällä. Ja nyt se rinki lähtee. 3, 2, 1, nyt! Toi on minimoottoripyörä sitten. Okei, otetaan aikaa 30 sekunnissa tän ympäri ja takas tähän. Ja vielä tehdään. Laita moi! Kuva. Eli me mennään tuon ympäri. 3, 2, 1, lähtee! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No okei, toi on sitten 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Just 30 kerkes mennä, kun tuit vaaliin! Oh, oh.